Terve! Tuossa olen minä. Minun nimeni on päähahmo. Kyllä minä tiedän köyhää, mutta minkäs voit? Uskotteko, jos sanoisin, että minun tehtäväni oli metsästää teletappeja? En mä sua usko. En mä sulta kysykään, mene sinne komeroon takas. Anteeksi. Sinä teletappi siellä. Pysähdy. Anteeksi, kuinka? Minä vain seison. Minä sinä oikein aiot tehdä tuolla aseella. Hai tälläkö? No ampua tietenkin sut hengiltä. Sinä olet aivan tunteeton mukko. No kenties, saisiko minä anteeksi? No, jos sä kerran noin kiltisti pyydät, niin saat. Hienoa. Tarkoittaako sitä, että minä kuolin? Ei tää oikeastaan tunnu hassumalta. Minä oletin, että se olisi tuntunut kivulialta. Kyllä se hieman nipisti, mutta ei se sen pahemmalta tuntunut. No, tää seuraava vähän sattuu. Mitä sinä aiot? Minun nimeni on päähahmo. Jos ei kelpaa, niin tuossa ovi. Alkakaa vetää.